Hyvä yleisö siellä Yhdysvalloissa, lämpimästi tervetuloa tähän konserttiin. Minun nimeni on Jussi Makkonen ja esinnyn kulttuurikodistani Nurmeksesta, täältä Suomesta, yhdessä pianisti Nazig Azezianin kanssa. Meillä on suuri ilo saada esiintyä tässä Finlandia Foundation Nationalin kevään 2021 konserttisarjassa ja tänään kuulette suomalaisia ja venäläisiä romansseja. Ensimmäinen sävellys on Jean Sibeliukselta. Sibeliusta hän kutsuttiin kotosalla ihan vain Janneksi. Jannen soitin oli viulu, jota hän rakasti todella paljon. Ja kun sitten syttyi tämä romanssi Sibeliuksen ja Aino Järnefeltin välillä, he menivät naimisiin kesällä 1892. Aino oli hyvin etevä pianisti. Ja tämä ensimmäinen kuultava sävellys, Sibeliuksen romanssi F-duuri, tämän Sibelius sävelsi alun perin viululle ja pianolle. Ja luulenpa, että Sibeliuksella oli ihania hetkiä yhdessä vaimonsa Ainon kanssa, kun tätäkin romanssia he yhdessä soittivat. Seuraavaksi siirrymme venäläisen musiikin pariin. Kuullaan Tsaikovskin nocturne, joka tarkoittaa iltalaulua. Tämä sävellys muistuu mieleeni jo lapsuudesta. Olin musiikkileirillä. Veljeni Matti soitti tätä kappaletta ja silloin ajattelin, olin noin 10 vuoden ikäinen, että onpa todella kaunis sävellys. Tuon haluaisin joskus soittaa. Sibelius ihaili Tsaikovskia. Ja sai myöskin häneltä vaikutteita, joita voi kuulla muun muassa
toisessa sinfoniassa. Tsaikovski ja Sibelius eivät koskaan tavanneet, koska Tsaikovski nukkui pois jo ennen kuin tämä tapaaminen järjestyi, mutta Tsaikovskia pidetään edelleenkin yhtenä merkittävimmistä venäläisistä ja koko taidemusiikin säveltäjistä maailmassa. Ihana saada soittaa tämä kappale teille tänä iltana. Säveltäjä Piotr Tsaikovski
oli aikansa merkittäviä säveltäjiä, ja niinpä hän innosti myös nuorempia sukupolvia. Sergei Rahmaninov oli erittäin loistava pianisti, lahjakas säveltäjä, ja hänen opiskellessaan Moskovan konservatoriolla Tchaikovski oli hänelle mentori ja idoli. Rahmaninov, kun aloitteli tätä sävellysuraansa, niin polku ei kuitenkaan ollut kovin ruusuinen ainakaan tuo alkuvaihe. Hän sävelsi ensimmäisen sinfoniansa ja odotti sitten jännittyneenä kantaesityksen jälkeisiä arvioita. No, siinä kävi sitten niin, että tämän teoksen johtanut kapellimestari Aleksandr Glazunov oli hieman humalassa, ja kaiken tämän lisäksi säveltäjäkriitikko César Cui kirjoitti sitten, että tämä sävellys oli verrattavissa Egyptin 10 vitsaukseen. No eihän se siis mennyt ihan putkeen tämä ensimmäinen yritys säveltäjänä, ja Rahmaninov sitten lamaantuikin tästä moneksi vuodeksi. Jopa hänen idolisoimansa kirjailija Leo Tolstoi haukkui sävellystä hieman liian siirappiseksi. Onneksi Rahmaninov sitten vähitellen toipui ja sai inspiraatiota, ja pikkuhiljaa hänen sävellysintonsa palasi, onneksi niin, sillä sitten syntyi pianokonsertto numero 2, joka on tällä hetkellä pianokirjallisuuden rakastetuimpia teoksia. Seuraavaksi kuulette Rahmaninovilta vokaliisin, joka on osa 14 romanssin sarjaa. Thank you.
Seuraavaksi soitamme teille suomalaisen säveltäjän Oskar Merikannon romanssin opus 12. Tämä sävellys vie meidät sinne Oskar Merikannon sävellystuotannon alkuvaiheisiin. Ja sinne alkuvaiheisiin liittyy myöskin yksi romanssi, joka teki Merikantoon lähtemättömän vaikutuksen. Oskar Merikanto oli onnellinen lapsi, sillä vaikka hän oli hyvin köyhästä perheestä, hän sai erinomaisen soiton opettajan, vanhan kirkon urkuri Helsingissä, Lauri Hämäläinen, alkoi opettamaan Oskaria ihan ilmaiseksi. Tuosta soitonopettajan perheestä tuli Oskarille kuin toinen perhe. Kun kesälomat koittivat, oli tapana, että Oskar lähti viettämään kesälomiaan tuon soitonopettajan perheen matkassa Rautalammille. Ja jälleen tällainen kesä oli alkamassa, se jäi Oskarille hyvin lähtemättömästi mieleen. Mukaan lähti myös yksi hyvin nätti tyttökin, Oskarin ikäinen, hänen nimensä oli Salli. Salli oli palkattu tuohon perheeseen lastenhoitajaksi. Niin siinä sitten kävi tuona kesänä tuon kauniin järven rannalla, että Oskar ja Salli ihastuivat ja rakastuivat. Ja tämä rakastunut Oskar sävelsi tuona kesänä yhden tunnetuimmista kappaleistaan, Kesäillan valssin. Pian koko Suomi tiesi tästä lahjakkaasta säveltäjästä. Ja niissä kodeissa, joissa piano oli, niin varmasti soitettiin myöskin näitä Oskar Merikannon säveltämiä kauniita sävellyksiä. Myöskin tätä seuraavaksi kuultavaa romanssia opus 12. Thank you.
Sillä välin, kun Jussi laittaa lisää puita takkaan, niin jatketaan jutustelua. Moni on tässä vuosien varrella kysellyt vähän taustastani ja aprikoinut tätä merkillistä kombinaatiota pohjoiskarjalaisuuden ja armenialaisuuden eksoottista yhdistelmää. Ja tietenkin moni on kiinnostanut, että miten tällainen yhdistelmä on päässyt käymään. 80-luvulla Armenia oli vielä osa Neuvostoliittoa, ja tuohon aikaan isäni opiskeli lääketiedettä Armenian pääkaupungissa Jerevanissa. Äitini opiskeli Helsingissä venäjän kieltä ja kulttuuria tuolla yliopistossa, mutta toisinaan teki sitten matkaoppaan töitä siellä Neuvostoliitossa, ja niinpä heidän tiensä kohtasivat sitten Jerevanissa. Ja hauskaa on se, että heidän yhteinen kielensä aluksi oli venäjä, ennen kuin isä oppi sitten suomen ja äiti armenian. Ja monia tietenkin sitten myös kiinnostaa se, että onko armenialaisilla ja pohjoiskarjalaisilla yhtään mitään yhteistä. No enimmäkseen ei ole ehkä olekaan, mutta yksi asia, tärkeä asia on sellainen, mikä molempia yhdistää, ja se on hyvä ruoka. Ja jos hyvää ruokaa voi vielä nauttia hyvässä seurassa, niin avotsie. Eli molemmissa kulttuureissa ruoan ja hyvän seuran arvostaminen on todella korkealla. Aram Khachatryan on yksi Armenian, tai oikeastaan Armenian tunnetuin ja arvostetuin säveltäjä. Häntä on toisinaan kutsuttu myös Armenian Tchaikovskiksi. Opettajani akatemialta opiskeli Moskovassa silloin, kun Khachatryan kuoli, ja hän muisteli, että tuolloin koko konservatorion toiminta pysähtyi, ja se oli todella suuri suru-uutinen, ja kaikki henkilökunta, opiskelijat, opettajat kunnioittivat Khachaturianin muistoa. Kohta kuulette yhden hänen rakastetuimmista teoksistaan Valssin Naamiaiset-sarjasta. Tässä hetken päästä kuulette myös toiselta armenialaiselta Arno Babajanianilta yhden melodian. Ja tämän halusimme ottaa mukaan ohjelmaan. Nyt ensimmäistä kertaa soitamme sen sekä Khachaturianin että Babajanianin, mutta tämä Babajanianin melodia sen vuoksi, että tällä viikolla sattumoisin Babajanian vietti 100-vuotissyntymäpäiviään. Thank you.
Oskar, Merikanalta kuullaan vielä toinenkin romanssi, ja tässä romanssissa on vähän tällaista Kalevalan henkeä. Nimittäin Oskar Merikanto oli ensimmäinen suomalainen säveltäjä, joka sävelsi suomenkielisen oopperan, ja tämän oopperan nimi on Pohjan neiti, pohjautuu kalevalaiseen tarinaan. Ja siitä sitten on tämä romanssi, jonka teille kohta soitamme, niin yksi oopperaaria tuosta Merikannon oopperasta. Seuraavaksi kuullaan vielä toinen sävellys Tchaikovskilta. Hän sävelsi paljon upeita sellosävellyksiä, toki myöskin viululle, pianolle, orkesterille upeita sävellyksiä. Ja tämä seuraavaksi kuultava sävellys, Valssi Sentimentaale, on yksi hänen rakastetuimmista sellosävellyksistään. Thank you.
sitten hieman erilaisiin romanssin tunnelmiin. Seuraava säveltäjä nimi Alexander Skriabin opiskeli samaan aikaan Rahmaninovin kanssa. Samalla luokalle he olivat luokkatovereita. Rahmaninovin tapaan Skriabin oli todella taitava pianisti itse, ja koska hän myös sävelsi, niin totta kai hän sävelsi paljon omalle instrumentilleen. Hänen sävellyksensä koostuvatkin lähinnä pianolle sävelletyistä ja orkesterille sävelletyistä teoksista. Mutta paria poikkeusta lukuun ottamatta. Löysimme nimittäin tällaisen helmen, jota emme ole aikaisemmin esittäneet. Se on nimeltään romanssi, ja se on alun perin sävelletty käyrätorvelle ja pianolle. Päätämme tämän konsertin Sibeliuksen romanssiin Desduuri, jonka Sibelius sävelsi suurin piirtein samoihin aikoihin Finlandian kanssa. Tuossa vaiheessa Sibelius asui Keravalla, Ainolaa ei ollut vielä rakennettu, ja meillä oli ilo esiintyä Keravalla siellä Sibeliuksen Mattilan talon, jossa hän asui tuossa vaiheessa, niin siinä lähellä olevalla pellolla. Teimme siellä musiikkivideon viime syksynä, ja se oli aivan mahtava kokemus. Tämä Sibeliuksen romanssi Desduuri, se on yksi Sibeliuksen merkittäviä pianosävellyksiä, ja siinä on kuultavissa sitä samaa syvyyttä kuin mitä myöskin Finlandiassa voi kuulla. Haluamme myöskin kiittää Finlandia Foundation Nationalia yhteistyöstä. On ollut ilo saada konsertoida siellä Yhdysvalloissa Finlandia Foundationin järjestämillä konserttikiertueilla viime vuosina. Ja nyt kun on tämä poikkeusaika, emme pääse sinne Yhdysvaltoihin konsertoimaan, niin on suuri ilo saada esiintyä teille virtuaalisesti näin täältä Nurmeksesta, kodistani käsin täältä Suomesta. Tämän Sibeliuksen romanssin myötä haluamme toivottaa teille kaikille oikein hyvää tämän talven jatkoa. Kiitoksia paljon.
Mm-hmm.